Akseli Koskela, minä annan sinun käteesi tämän yhdistyksemme kauniin lipun. Kanna sitä tänä päivänä korkealla, meidän ensimmäisen taistelumme kunniaksi. Tien orjat sorron yössä nouska, maan ääni kuuluu kutsumus. Nyt rysken murtu pakko valta, tää on viime ponnistus. Pohja vanha järjestyksen horju, orja joukko taisohon. Alas yökä koko vanha maailma ja valta... Mikä tarkoitus tällä joukolla on? Ja kenen luvalla se on kokoontunut? Herra nimismies, tämän joukon tarkoitus on seurata erään toverimme kodin hävittämistä. Sillä oikeudella, minkä Suomen laki jokaiselle kansalaiselle myöntää. Laki määrää myös tekemään ilmoituksen kokoontumisesta. Herra nimismies, tämä ei ole mikään virallinen tilaisuus. Tämä on selvä mielenosoitus. Minä varoitan teitä ankarasti häiritsemästä millään tavalla viranomaisten toimintaa. Kielän teitä tulemasta lähemmäksi tätä häätöpaikkaa. Muussa tapauksessa saatte vastata seurauksista. Mitä te täällä teette? Minä olen Kansanlehdestä. Tässä on korttini. Tämähän on julkinen häätötilaisuus. Hyvä on. Pysytte sitten syrjässä tapahtumista. On sissään siitä. Laatiko isäntä päätöksen noudattamista? Kun mä oon sanani sanonut, niin siinä pysyn. Anton Kustaa Laurila. Kehotan teitä perheinenne muuttamaan pois tästä rakennuksesta. Samoin kuin viemään kaiken teille kuuluvan karjan sekä irtaimiston. Oikeuden antamaan päätökseen viitaten ilmoitan, että ellei tämä tapahdu vapaaehtoisesti... Minun on suoritettava se poliisin toimesta. Tappakaa tähän. Koko sakki, mukulat ja kaikki. Mutta kotoni mä en lähde. Tää on mun viimeinen sanani. Kuules nyt, Antto. Jos sä luppaat 3 päivässä viedä kaikki tavaras pois, niin mä vartoon. Sä löydät kyllä asunnon täältä, kun sä vaan haet. Tiedät helvetin rosvo, että mä en lähde kotoni muuta kuin palasina. Irrottakaa ovet ja ikkunat ja hävittäkää uuni ja viekää tavarat ulos. Emäntä pankaa lapsille vaatteet päälle. Vaeltukoot! Mitä ne tämmöisessä maailmassa tekevät? Mennään kaikki yhteen helvettiin! Lippumme liehuu siellä, maamme kunnia turvattu on. Maamme kunnia turvattu on. Laurila, nouskaa tuolilta, se viedään ulos. Kai sä ymmärrät, että se pysyy mun perseeni alla. Viimeisen kerran nouskaa ylös! Tammas, saatana! Konstaapelit! Haluttakaa tänne mies ulos, tukekaa hänet ja viekää. Jumalauta! Jeesus, saatana! Nyt ei oo vankilakynnys korkee! Nyt mennään helvettiin ja sakilla! Jumalauta, tota mä en kyllä kattele! Herkä rauhallisina, kaverit! Saatana! Muutoin seuraa kamalia! Heittäkää! Mukulakin mäen! Tappakaa kaikki! Yhtiön läjää vaan! Tappakaa! Kaikki yhtiön läjää vaan! Tappakaa kaikki vaan! Ikkunat! Tappele nyt sinäkin, saatana! Mukulat ajetaan pihalle! Aihapaa! Onneton kenopää! Persekki on kuin 2 suurta rievää! Mutta minä kun näytän sulle omaani, niin näet! Ruma, kattokaa rumaa! Saatana, saa pelirosvo! Eikä sullakaan muuta tekemistä ole kuin ajaa lapsia lumihankkeen! Siivotkaa sulle! Muutantti, hajoittakaa tuo kirkoa joukko! Korja mieli jättäkää, viikko ei
Lähtekää heti! Jos ei tottele, niin ratsut joukkoon! Herra upseeri, joukko on rauhallinen ja noudattaa järjestystä. Eteenpäin miehet, te tiedätte kyllä! Lauletaan ryssän renkein. Täs auroi mie. Kaveri, eikä tielle! Akseli, tie lippu tielle! Meitä ruoskitaan! No me heti nyt, eihän tää mitään hyödytä. Joukkohan hajoo. Pärkele päälle, tu saatana! Kaveri, mennään takaisin palokunnan talolle! Meidän on saatava tämä onneton perhe turvaa lumihangesta! Norja sorran yössä nouska, maan ääni kuuluu kutsumus. Nyt ryske murtu pakko valta, tää on viime ponnistus. Pohja vanhan järjestyksen horju, orja joukko naisohon.